Henrik Otanen, toista kautta kohti. Ensimmäinen päivä tänään, kun päätti tuonne ulos. Joo, nyt alkaa virallisesti ulkona reenit ja alkaa pikkuhiljaa ja noita importtejakin satelemaan, niin saadaan rykästä niin sanotusti kausi käyntiin. No mitäs tuo talvikausi on sitten mennyt? Mitä coachit on tehnyt? Mitä tulikaan tehtyä? Niin, kyllä se aika pitkälti tuo talvikausi on mennyt niin, että ollaan noita talvireenejä pietty täällä tuolla Domella ja junioreita reenutettu hyvinkin paljon ja itsellään sanotaanko, että pääasiallinen aika on mennyt siinä, että koonnut nyt sitä seuraavaa tulevaa finaalijoukkoa. Niin, finaalissa tuli viime vuonna vähän lunta tupaan niin sanotusti. Mitä pitää kaikkea tehdä paremmin? Oliko valmistautumisessa jotain vai mikä yllätti? Kyllä se oikeastaan sanotaanko, että voisi melkein vetää niitä, oli niin sanotusti ruukien kausi, niin kyllä siinä joka osa-alueelta löytyy parannettavaa. Että nyt ensinnäkin mikä ihan selvempi on, niin se pitää olla paremmin gameplanattu ja keskittyä niin pienempiin yksityiskohtiin. Ja nyt on yksi kausi harjoiteltu alle ja tietää mitä tehdään. Ja joukkueen kohdalta on taas niin, että nyt on ainakin numeroiden mukaan paljon nopeampi joukkue. Määrällisesti ollaan ehkä siirtokuvioissa vähän tappiolla, mutta miten laadullisesti? No, näkisin niin, että mennään joukkueena nyt eteenpäin viime vuotiseen verrattuna. Että toki myös muuttosuunta oli täältä poispäin, mutta kyllä tännekin jotakin tuli myös tilalle ja sitten on pelattava niillä mitä on. Niin, importtien määrä on jokseenkin sama plus miinus jotain. Aika paljon on kuitenkin tullut vaihdoksia. Spence, Timothy ja Justin on oikeastaan ilmeisesti ne kolme, jotka Joo, he jäi viime vuotisesta. Että se oikeastaan kaikki kiteytyi siihen, että minkälainen runko saatiin kasaan. Ja tarkoituksena oli vähän, että olisi saanut kotimaisen hyökkäyksen linjan, mutta siihen ei nyt tänä vuonna taivuttu, että sen verran porukkaa lopetti kumminkin, että 26 hyökkäyksen linjamiestä jäi viime kaudesta pois, niin sitten oli pakko paikata ulkomaalaisille. Niin. Mitä sitten tämä nuoriso-osasto? Nyt on aika paljon nostettu mukaan sitten näitä kultamitalipoikia ja mitalipoikia. Joo, no P-junnukaus, onko se nyt 4 runkosarjan peliä ja mahdollinen finaali sitten, niin kyllähän pojille pitää saada peliaikaa, niin pakko ne ottaa alusta asti edustuksen mukaan. Kuka sieltä tulee breikkaamaan tänään? No kyllä mä se Jaska Värisen nimen nostan nyt tapetilla, että Jaska kävi armeijan pois ja nyt on selkeästi ollut talven erittäin hyvin mukana ja kyllä siinä kaverissa on potentiaalia. Niin, eli hauikset on kunnossa, sehän on jenkkifutajan tärkein lihas toi haus. Just näin. Sillä pääsee ylös nopeasti, kun mennyt rähmälle. Kyllä. Domessa on treenattu tähän asti, eli tuolla seuran osittain omistamassa hallissa. Mitä kaikkea siellä on tehty? Kyllä, siellä on niinku liikkuvuutta, juoksureeniä. Muutaman kerran vasta ollut varusteessa päällä, että kyllä se on ollut ihan sitä perus fyysisen kunnon nostattamista. Ja nyt laitetaan tästä eteenpäin sitten hyvä reeni varusteessa päällä. Justin on ollut aika pitkään jo täällä, paljon talvellakin, ja kuinka paljon on viskonut palloja rissuille? On se jonkin verran. Tammikuusta Justin on ollut täällä ja sitten on samalla tehnyt erittäin hyvää junioreiden kanssa, ottanut sillä valmennuksessa. Ja me ollaan saatu hyvin pelikirjoja kanssa pyöriteltyä tosi pitkin talvea ja sanotaan, että nyt pystytään jatkaa siitä, mistä viime vuonna jäätiin. Niin, ettei tehty niin, että Justin otti pelikirjaa ja veti punakynää päälle ja sanoi, että nyt tehdään näin. Ei mennyt niin, että nyt vaan haettiin enemmän toimivampaa kokonaisuutta ja just niin sen mukaan, minkälainen joukko on tulossa, niin sen mukaan tehtiin pelikirjaa. No miten sitten Saksasta on ollut suunta tänne päin muutamalla pelaajalla? Onko Justinilla ollut siinä hyppysiä mukana? Kyllä se vähän sörkki sinnekin väliin, että heitti esimerkiksi Andre, mikä tuli tänne, niin on Justinin entinen joukkuekaveri ja se oli ihan selkeä, että hän sanoi, että jos vaan pystyy vaikuttamaan, niin hän haluaisi Andrein tänne. Okei. Minkäs verran nyt sitten alusta asti jo porukkaa saadaan tänne viikolla treeneihin? Kyllä se pitäisi kaiken järjen mukaan niin semmoista 35 olla keskivertona reeneissä. Vaan kaikki saada, että rosterin vahvuus on muistaakseni 40-41 ja totta kai sitten vuorotyöt rokottaa osittain ja siihen se oikeastaan on, mutta kyllä niin kuin hyvin pitäisi olla porukkaa.
All right, kiitoksia.